Tervetuloa kaikille oppimaan vähän Livin Karjalaa. Mennään heti tähän itse aiheeseen. Tuosta valitaan näin. Ja sitten valitaan 3 eri harjoitustyyppiä. Toi puhetehtävä ei ole käytössä, koska Livin Karjala ei ole saatavilla STT, eli noita Speech to Text palveluja. Ja mennään ihan nopeasti tämä sisältö läpi. Mä sitten lopuksi selitän enemmän koko sovelluksesta ja myös Nataliasta, joka auttoi tekemään nämä käännökset ja äänitykset myös. No niin. Eli näette aluksi tässä on kuva. Kuva voi klikata, sitten siihen voi zoomata näin. Ja on ihan itse Photoshopilla ottanut tämmöisiä lisenssivapaita kuvia Unsplashista ja Wikipediasta ja ehkä lisännyt niihin jotain elementtejä, niin kuin tässä on toi numero 7. Joo, eli jokaisessa kysymyksessä on kuva. Sitten tässä on toi audionappi. Ja kuulitte siinä Natalian äänityksen. Ja klikkaamalla tästä napista täällä oikealla näkee kysymyksen käännöksen lähtökielellä. Nyt se on tässä englanti, mutta se voisi olla hyvinkin suomi tai venäjä tai melkein mikä tahansa, mitä sovelluksessa jossain vaiheessa tulee olemaan. Ja tämä on tuttu, tämä tehtävä tyyppi varmasti monelle Duolingossa tai muista vastaavista, eli näitä pitää klikata näitä sanalaatikoita. Eli nedellis on 7 päiviä. Sen jälkeen kun on vastannut, tulee oikea vastaus tänne alas. Nedellis on 7 päiviä. Laitetaan vähän hiljemmalle toi ääni. Joo. Ja sitten samalla näkee koko lauseen käännöksen. Ja mä en ole lisännyt kaikki, joihinkin on tämän selityksen. Explanation-nappi tulee näkyville näissä tapauksissa. Ja tässä näette, että englanniksi on tässä selitys, näkyy ensin, mutta jos sille samalle kysymykselle on saatavilla myös muilla kielillä, niin kuin tässä tapauksessa suomeksi, se voi katsoa suomeksi, se voi katsoa venäjäksi. Näin. Ja tosiaan en ole lisännyt kaikkiin. Mä oon ihan itse tehnyt nämä sen jälkeen, kun Natalia on kääntänyt nämä kaikki. Eli totta kai saattaa olla jotain pieniä virheitä, mutta halusin vaan demota, miten tämä selitysominaisuus toimii. Ja sitä ei ole nyt kaikkiin kysymyksiin saatavilla, niin kuin näette. Seuraava kysymys. Mibo päivy tulo ennen tossargia. Ja tässä näette taas kuvan, joka antaa vihjeen yhdessä tuon kysymyksen kanssa. Eli englanniksi näette, että mikä päivä tulee ennen tiistaita. Which day comes before Tuesday. Ja harjoitustiloissa on hint-nappi, tämmöinen vihjenappi. Sitä voi painaa niin monta kertaa kuin haluatte. Tätä ei ole siis haastetiloissa. Haastetilat on semmoisia monipelejä, missä on samaa sisältöä, mutta voitte vaikka kaikki, tai sitten niin paljon kuin on riittävästi. No niin, mä laitoin kaikki. Mutta se on ihan itsestä kiinni, kuinka paljon haluaa käyttää. Argi. Ja jos on jotain erikoiskirjaimia, niin jos jotain hattuja vaikka C tai Z päällä, niin voi ihan tavallisen kirjaimen laittaa ja se hyväksyy silti. Voi olla tulee myöhemmin joku esimerkki. No niin, check. Ja tässä tehtävätyypissä, jos meillä on vaihtoehtoisia tapoja vastata, esimerkiksi jos sanotaan niin kuin suomen kielen sana yksi, että voi kirjoittaa yksi tai yksi, niin niitä pystyy lisäämään tänne tietokantaan helposti, että vaihtoehtoisia tapoja voidaan lisätä. Ja meillä on sitten tuolla ylhäällä semmoinen nappi. Sitä ei nyt tässä jostain syystä näy, mutta pitäisi olla semmoinen punainen lippu, mistä pystyy lisäämään sitten laittamaan semmoisen raportin tai antaa palautetta. Sanomalla esimerkiksi, että hei, tämä pitäisi tämmöinen vastausvaihtoehto hyväksyä. Kuunneltiinko me tämä jo? Mä en tiedä, mutta mennään vähän nopeammin tästä läpi. Joo, tämä kuva nyt ehkä ihan kaikkein paras, tämä ei toimi tälleen. Mutta mä oon tosiaan 6-7 tuhat, mä yli 7 000 kuvaa tehnyt. Tosiaan suomeksi ja englanniksi tulee olemaan aika paljon sisältöä. Karjalaksi
on vaan tää 10, mitkä näette tässä. Mutta on aika kiireellä tehnyt, että ei ole kaikki kysymyksiä parhaita kuvia. Kuunnellaanpa tää. Mibo kuu tulou talvikuun jälles? Eli which month, joo, mikä kuukausi tulee joulukuun jälkeen ja taas voidaan klikkailla. Okei, mä veikkaan näiden vihjeiden perusteella, että se on pakkaskuu. Ja näette ennen vastaamista koko lauseen vastaus, mutta sitten on peitetty tuo oikea sana ja sitten kun vastaa, niin se tulee näkyviin. Talvikuun jälles tulou pakkaskuu. Ja tästä toggle-napista näette lähtökielellä vastauksen. Ja ette näe explanation-nappia, koska en ole lisännyt, tähän ei ole saatavilla selitystä, mutta sitten kun sovellus on saatavilla vaikka tähän Karjalaan, niin tavoite olisi, että jokaiselle kysymykselle on tämmöinen selitys, mistä näkee vähän selityksiä siihen kielioppiin, että miksi joku on, miten on, ja lisäksi etymologiaa, faktoja, näin edespäin. Mi vuoden aiku nykö on? Okei, eli mikä vuoden aika nyt on? Ja kuvasta päätellen on kesä. Ja hypätäänpäs suoraan vastaukseen. Ei kuunnella noita kaikkia, mutta Kesä. se on aika sama kuin suomeksi, näette tosta. Nyt on näköjään nygöi. Nykö on kesä. Joo, eteenpäin. Seuraava kysymys on, Äijyko aikua on? paljonko kello on, että vähän erilaiset kuulostaa kuin suomeksi. Ja kuvasta näkee, että okei, kello on 12. Eli aigua on, ja sitten valitaan näistä monivalinta, näistä 4 vaihtoehdosta 1, eli 12. 12. Ja se oli oikein. Aikua on 12 juossuu. Ja jos osaa venäjää, niin näkee tuosta chuassu, että se on selkeästi venäjän sanasta chas. Sitten taas tämmöinen sanajärjestystehtävä. Min värinen taivas on? Taivas on sininen. Aika samanlainen kuin suomeksi. Taivas on sininen. Tosiaan tavoitteena olisi, että tulisi myös 2 muulla Karjalan päämurteella. Katsotaan, saadaanko jossain vaiheessa. Mibo muailman chura on suvie vastaspäin. Muelman chura, no tää on kyllä aika erilainen sana. Laitetaan suvie on vastaspäin pohjainen. Suvie ai vitsi, totta kai. Joo. No niin, se meni väärin, ei se Suvie mitään. vastaspäin on pohjainen. Jos vastaa väärin, niin se menee tavallaan tonne jonon päähän, että se tulee ihan kaikkien jälkeen, kun on vastannut oikein, niin sitten vielä niiden jälkeen. Eli seuraava kysymys. Mibo elätti on ristikansan paras ystävy. Mikä eläin on ihmisen paras ystävä? Koiru on ristikansan paras ystävy. Koiru on ristikansan paras ystävy. Siinä, joo. Ja tähän mä olin lisännyt myös selityksen. Tähän tyyliin näette, että ristikansan, sitten on selitetty, että se on genetiivit sanasta ristikansu, eli ihminen, henkilö. Joo, eteenpäin. Mit olla Suomen viralliset kielet? Eli mitkä on Suomen viralliset kielet. Ja vinkkikuvassa näkyy sen maan lippu ja sitten sen maan nimi kaikilla virallisilla kielillä. Ja tosiaan mä oon tehnyt kaikille maailman itsenäisille valtioille ja jopa autonomisille alueille oman kuvan, ja ainakin suomeksi ja englanniksi multa löytyy ne. Ja tässä näette tosiaan yhden esimerkin, miltä se näyttää. Eli Suomen viralliset kielet olla varmaan suomi, näin. Ja sitten kun on kirjoittanut, te voitte panna check. Eli vasta sen jälkeen se tarkistaa, onko se oikein. No niin, se oli oikein. Suomen viralliset kielet olla suomi ja ruotsi. Ja seuraavaksi on kuva Helsingistä selkeästi. Mi on Suomen kielinnu. Ja aika samanlaista, Tukholma vähän eri. Stockholmu.
Joo, no Suomen pielinnu on Helsinki. Oli oikein. Suomen päälinnu on Helsinki. Ja sitten tämä viimeinen. Vastataan vielä. Suvi vastaspäin on pohjainen. Mutta tosiaan te näette tässä nytten kolme tämmöistä tehtävätyyppiä, miten nämä toimii karjalan kielessä. Ja Natalia Giloeva, joka teki nämä käännökset, työskentelee tosiaan Itä-Suomen yliopistolla. Hän on tehnyt Ylelle uutisia ja hänen työhön kuuluu tosiaan myös sanojen kääntäminen, joita ei vielä ole Livin karjalaksi. Että hän on aika hyvä, aika suuri auktoriteetti Livin karjalaksi. Ja tosiaan kaikki kielet, mitä lisätään tähän sovellukseen, niin natiivit ja ammattitaitoiset natiivit tai niin ammattitaitoiset kuin voidaan löytää. Joihinkin pieniin kieliin on vähän vaikea, mutta mikä se tilanne on nyt esimerkiksi tosiaan tämän Livin Karjalan tai muiden kanssa. No, nyt on tosiaan 2026 elokuu ja sovellus ei ole vielä valmis. Se tulee olemaan suomeksi ja englanniksi ensin saatavilla. Toivottavasti bugit ja sisältö on hiottu kuntoon 2027 alkupuolella. Mulla on loppuvuonna töitä ja sen takia se pitkittää tätä. Raha pitää löytää lisää tähän. En halua ottaa sijoittajia tai muita, niin pitää mennä tekemään oikein, että voi maksaa niin kuin oikolukijoille ja serkulle vähän graafisesta suunnittelusta ja tälleen. Niin tämä vähän viivästyy, kun haluan, että on niin kuin hyvä tuote ennen kuin alkaa sille julkisesti levittämään sanaa, että tämmöinen on olemassa. Mutta Suomen ja Englannin jälkeen tulee olemaan Venäjä, Ukraina, ihan koska vaimo saa ne käännettyä ilman lisäkuluja. Että saadaan yhdessä nämä 4 aika pienillä kuluilla lisättyä. Sen jälkeen mä haluan, että me saadaan lisättyä mahdollisimman monta uralilaista kieltä. Ja sen takia, jos olette vielä kuunnellut tähän asti, menkää vaikka tonne odotuslistalle. Siellä voitte täyttää semmoisen odotuslista-lomakkeen, että tietää, että on kysyntää Livin Karjalalle, koska varmaan valitaan ne kielet sitten seuraaviksi, mihin on eniten kysyntää ja saatavilla ammattitaitoinen kääntäjä, ja jos löytyy jopa jotain apurahoja, niin katsotaan niitäkin. Ja laittakaa kysymyksiä, jos löytyy jotain, että meillä on tämmöinen pieni 5-10 kysymyksen setti myös muihin kieliin saatavilla.